Tere tulemasta. Me ollaan nyt perjantaina 18.8. Tätä ollut. Ollaan menossa Vaasaan ensimmäiseksi. Siellä on Valhalla Challenge, Esterata juoksu. Ollaan ihan vaan kokemassa ensimmäistä kertaa sitä. Ei menty siihen totiseen rumiin. Joo, siellä on ihan SM-kisat. Joo. SM-kisat sitten on vissiin joku NS keskimmäinen luokka, mikä ei ole SM-kisa, mutta on silti kisa. Joo, kilpailullinen versio ja sitten on tää hupijuoksu, mihin me ollaan menossa. Fun Run. Me mennään testaamaan, että millaista se sitten on. Just äsken me pysähdyttiin ensimmäisen kerran syömässä tuossa matkalla Rauman jollakin tämmöisellä AVC:llä. Rauman reunahuudeilla. Reunahuudella. Reuma. Pysähdyttiin siis Rauman AVC:llä syömässä vähän. Matka jatkuu. Kuinka tässä on jäljellä? Sulla on nyt tuo kamera timelapse päällä, niin ei nähdä sitä. Varmaan 2,5 tuntia vielä. Hevoskynnyn SM-kisat. Oho. En ole koskaan nähnyt. Tractor pullingia olen nähnyt, mutta en hevoskyntää kyllä. Mitä ne kyntää siellä? Ei. Meitä odottaa pari kahvilaa tuolla Vaasassa. Mä en tykkään käydä kahvilossa. Joskus ihan muuten vaan istuen piirtäen, joskus tapaan jotain väkeä. Supi. Siinä oli supikoira myöhäistä. Joo. Ja roadkill. Satamaa pitää varmaan tsiikailla vähän. Pyöritään ensin Vaasan keskustassa tai alueella pikkasen ja sitten mennään tonne Norvallaan Pöyriöön. Mikä on Pöyriö? Pöyri. Joo. Okay. Mutta on ihan siistiä käydä Vaasassa. Mä en muista milloin. Kyllä mä oon joskus käynyt pikkasen pyörimässä, mutta siitä on niin hirveästi aikaa, ettei muista yhtään mitään. Muistelin sinne, että on hieno kaupunki. Vissiin sit. Satamat on hienoja. Leirintäaluetta varten pitää ilmoittautua ennen kello 9. Niin kummonen matka siitä Vaasasta oli vielä Pöyriin. Se on 20 minuuttia vissiin. Niin, että se on ihan vieressä. Aika vieressä. Nyt voidaan yli käydä ilmoittautumassa sinne ja mennä, No jos me halutaan... jos me halutaan olla pitempään Vaasassa. Tai sitten me voidaan olla Vaasassa ja sitten mennä sinne. Niin, yöelämä Vaasassa ja sitten lauantaina kisa. Onkohan ennen Vaasassa isoit bileet? Sysmässä on isoit bileet. Näkyykö sitä edes? Mä osaan näyttää kameralle ollenkaan. Missä mun kamera? Tuossa. So like that. Tossa oli 2 tosi mukavan olosta kahvilaa vierekkäin. Mikä sen kahvilan nimi oli? Toinen oli Sweet Vaasa. Mikä tää toinen oli? Sweet Vaasa. Sitten se toinen oli joku aroma, joku konditori, something. Tää näytti tälleen. Mä kävin molemmat läpi, tai käytiin molemmat läpi ja vaikutti kivemmalta tälleen pikaseen. Hakia munkit ja kaffet. Look at this. Ilmanen extra bulla. Hän toivat yhden extra bullan, joka oli mukava. Mukava bulla. Mitä siinä oli? Pistaasia. Vegaanipähkinää. Anneli totta kai. Mantelimassat jos nää. Otin yhden haukun. Loput annoin. Mun mielestä meidän ajaja ansaitsee. Mä pistän nyt kameran pois, että mä voin syödä mun makia munkin. Jos sä kuvat, niin mä voin syödä sun munkin. Haista. Kello on 1:30. 1:30. Olemme päässeet Norvallaan. Ollaan saatu teltta pystyyn. Mä vähän jänskättää se ilmapatja. Mä tykkäsin ilmapatjasta. Mulla ottaa selkämaahan. Mä aion kellua siinä kuin hylje. Musta tuntuu, että se tulee olemaan tosi... Voi olla vähän jähmeä olohan. Tosi. Ei oo tosiaan ei näe muita telttoja, me ollaan ainoa. Ja Asuntovaunu on siinä meidän lähellä. yksi härvei siinä meidän vieressä. Ei muuta. Me saa kuunnella meidän höpinää, jos meillä on luukut auki. Mä yritin saada meidän teltan semmoselle keskiölle, niin kuin nurmikon ihan keskellä, mutta Markus pisti vastaan. Siinä oli meidän telttapaikka on semmoinen
varmaan 10 kertaa 10 metrin nurmikkolämpi. No ei se niin iso. 5 kertaa 5. On se iso. No ei se 5 kertaa 5. Jotain. Ai. Sinne päin. Ja siinä on futiskenttä vieressä. Ja siinä kotkettiin palloa. Niin no joo. Se oli ihan tärkeää siirtää se niin kuin suojattomalta alueelta sinne verkon taakse mieluummin. Aamulla herää siihen, että tulee pallo ovesta sisään. Mä oon kerran teltas herännyt siihen, että kuuluu askelia koko teltan ympärillä ja näkyy varjoja, mitä hemmettiä tapahtuu. Ja sit siitä aula luukusta kurkkaa naamaa sisään kuin tuolla Tjökkarissa lampaat siellä saaressa. Ja oli tullut yön tai aamulla kiertele telttaa. Mulla vähän väsyy. Vähän tässä alkaa väsyä. Oli niin kuin reissua sillä ihan kivasti, että Turusta päästiin Vaasaan ja Vaasassa pyörittiin. Vaasaan kiva, mentiin kaffelaan, siitä varmaan näytetään jotain ja siellä saatiin ilmainen bulla, kun oltiin niin myöhään. Oli just sulla kertomassa. Tai sit me oltiin vaan niin kivoja. Musta tuntuu, että me oltiin niin kivoja vaan. Sitten me mentiin Giganttiin ja se Gigantin myyjäkin sanoi, että oho, nyt olette niinku mukavia turkulaisia. Niin. Me ollaan selvästi. Me ollaan edustamassa. Kyllä. Mutta Enkeliksi on mitään. Kyllä tässä aivot alkaa leikkaamaan. Oli aika semmoset, ei nyt minuutille ollut aikataulut, mutta semmoset, että kun syötiin sit vielä subit siellä Vaasassa ja siitä lähdettiin Giganttiin, joka oli kasiot menossa kiinni. Ja sit meidän piti rekisteröityä tänne ja ilmoittautua tänne vastaanottoon täällä campingpaikalla. Hirveän paljon luppuaikaa ei ollut. Ihan kiva, ettei kuitenkaan ei ollut tulijännällä, koska niinkin olisi voinut käydä. Melkein kävi, kun vähän seikkailtiin parkkihallissa. Ensin ei oltu vissiin maksettu. Me luultiin, että se maksetaan vähän ei voinut lähempänä sitä uloskäyntiä, mutta ei voinut maksaa puolella. Piti pakittaa mäki alas. Tuli mäkiauto. Huomisen. Meidän fiilikset huomiselle. Mä oon superhyvin fiiliksin. Vähän sattuu tuosta vasemman jalkapöydän reunasta. Käsiellä on jotain pientä ikävää murtumaa tai tämmöstä. Mä oon jäskättää, jos menee selkeä ihan jumiin tosta teltasta. GoPro kännykät latailee tässä. Me mennään tästä sitten. Telta. Haluatko tehdä transition? Tästä tulee maailman smoothin transition. Juu, ota rennosti. Pohkeet repee, sääret repee, sormet repee, kaikki repee.